Mulla on tällaiset kengät. Niin kattokaa kun mä upon tähän mutaan, perkele. Juman kautta kun mä jään tänne mutaan kiinni näillä kengillä ja kahvikuppi on tossa ja nyt jos päästäis eteenpäin kulkemaan. Mennään varovasti. Wow. Pitää mennä varovasti, niin ei mutaa uppoa. Juman kautta kun oli löllö mutaa saama. Kun on mutasta. Wow, nyt mä oon pahassa paikassa. Nyt meni jalka mutaan. Wow. Nyt meni kenkä mutaan. Ei voi mitään, mä en tätä pääse pois. Vitsi. Kyllä upottaa. Noniin. Täältäkö sitä pääsee tänne? Ei tarvii ihan saappaita hakea. Wow. Päästiin ihan tänne sitten tommosen. Tässä kahvia juodaan vielä. Kyllä on mutaset kengät, ei haittaa mitään. Nääkin on täällä ollut pitkään nää kengät täällä, mutta mun menee vaan mun housut. Eilen meni vähän maaliseksi noi housut tosta. Joo.